Suomen sukututkimusseura järjestää vuosittain kaksi kilpailua, vuoden sukukirjakilpailun sekä vuoden sukutarinakilpailun. Vuoden sukukirjakilpailua on järjestetty jo vuodesta 1991 lähtien. Sukukirjakilpailuun voi osallistua koko kalenterivuoden ajan ja kilpailuun hyväksytään saman vuoden aikana ilmestynyt sukukirja. Sukukirja on lahjoitettava seuran kirjastoon viimeistään seuraavan vuoden tammikuun aikana. Vuoden sukukirjakilpailun voittajan valitsee vuosittain vaihtuva raati. Lisätietoja vuoden sukukirjakilpailusta löydät seuran verkkosivuilta www.genealogia.fi kautta vuoden sukukirjakilpailu. Täältä löydät yksityiskohtaiset tiedot kilpailuun osallistumisesta sekä listan aiemmista sukukirjakilpailun voittajista. Toinen seuran järjestämä kilpailu on vuoden sukutarinakilpailu. Kuka tahansa voi osallistua vuoden sukutarinakilpailuun. Kilpailuun tulevat tarinat tulee lähettää tammikuun ja elokuun välisenä aikana. Kilpailutarinan pitää olla suomeksi tai ruotsiksi kirjoitettu, aiemmin julkaisematon ja korkeintaan 15 000 merkkiä pitkä. Vuosittain vaihtuva raati valitsee kilpailuun lähetetyistä tarinoista 10 finalistia ja voittajat valitaan yleisöäänestyksellä syys-lokakuussa. Kilpailuun tulleet tarinat julkaistaan yleensä seuraavan vuoden aikana antologiana. Lisätietoja kilpailusta löydät Suomen sukututkimusseuran verkkosivuilta osoitteesta www.genealogia.fi kautta sukutarinakilpailu. Täältä löydät tarkemman kilpailun julistuksen, tarkemmat tiedot osallistumisesta ja tarinan vaatimuksista sekä voittajan valinnasta sekä edellisten vuosien sukutarinakilpailun voittajat. Tervetuloa siis osallistumaan seuran järjestämiin kilpailuihin.